sentimental, man or woman to pump me up. Feeling fussy, walking in my Balenciennes, trying to bring out the fabulous. Cause I give a fuck way too much. I'ma need like 2 shots in my cup. Wanna get up, wanna get down. That's how I feel right now. Oh, I've been so down and under pressure. I'm way too fine to be this stressed, yeah. About Damn Time, se on Yle X aamussa ja Is About Damn Time, että Kääriä on täällä meidän kanssa. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Miten menee? Tässähän tämä menee perusaamu. Ihan perusaamu voi olla. Perusaamu oo. Elä siellä höpötä. Levy tullut ja kaikki, niin nyt voi olla ihan perusaamu. Jätkä tuli tänne värjää heti. Mä oon niin monta marraskuista perjantaita täällä nähnyt, missä Kärtsäri ei ole täällä paikalla, niin se ei tarkoita sitten, se ei ole perusaamu se sitten. No okei, se sitten on. Hei, onneksi olkoon. Kiitos. Uudesta albumista. People's Champion. Se on tänään julkaistu. Ja me tuossa äsken mittailtiin nyt näitä lukuja, kun on kerrottu, että tämä albumi on siis ennakkoon striimannut tripla platinaa. Ja mikä on siis uskomaton suoritus, mutta me ei uskottu sitä, että se on niin, että eikö se nyt ole joku miljoonas platinas? Täytyy olla joku kvintettin platina. Kevlaria tarvii olla jo tossa, no jos kuitenkin yli 150 miljoonaa striimejä, eikö se ole Chatsachalla jo, mitä sä katsottiin? Niin. Sellaista. Niin pitää se count the votes! Niin! Count the votes again! Onko ei voi olla. Platina, niin onko se sitä, että se on niin kuin maksimi? Miten tämä menee? Tiedätkö tätä asteikkoa? Mä en rehellisesti noissa albumeissa tiedä niitä, että miten menee kultarajat ja muut. Niin. Että tiedän vaan niin kuin sitten yksittäisistä biiseistä about tierallaan, miten ne menee. Joo. Kun ei ole ikinä ollut sellaista ongelmaa, että niitä on pitänyt miettiä. Niin miksi nyt opiskeleekaan? Uusi kulma elämässä. Montako platinaa tämä nyt on myynyt? Onko tämä kultaa platina? Mitä tämä on? No, mutta samalla tultiin siihen johtopäätökseen, että mitä niillä platinoilla väliä, että 150 milkkoa on kuitenkin 150 milkkoa, että niin. Se ei siitä vaihu mihinkään, vaikka minkälaista jalometallia siihen päälle laittaa. Se onkin aika moista, koska tätä tänään julkaistulta albumilta löytyy tämmöinen pikkuhitti kuin Cha Cha Cha. Eli tavallaan tässä nyt tähän albumiin on niinku paketoitu niinku 2 vuotta. Kyllä, oikeastaan. kyllä. Miten tämä niinku, levyn tekoprosessi on tässä niinku 2 vuoden aikana kaiken, mitä on tapahtunut, niin missä vaiheessa sitä, onko tämä välissä vähän tehty ja sitten taas jatkettu vai miten tämä koko process on mennyt? No joo, oikeastaan muistan silloin, kun tämä hässäkkä lähti käyntiin, eli koko viime vuosi, niin ei siinä ihan hirveästi biisejä keretty tekemään. Silloin tehtiin toi Crazy Party, julkaistiin. Mutta ei me ihan hirveästi musaa viime vuonna. Toki kiitos Sonille ja Allulle, että ne jakso välillä käydä studiolla sitten kirjoittelemassa ja tekemässä, kun meikäläisestä ei rehellisesti ollut siihen. Niin just näin, niin ne kaverit ja Kiro, niin jeesannut ja Jukka Sorsa, niin ne on sitten vähän niin kuin jeesannut, että ekoi kertoi itse en ollut aina kaikessa niin kuin edes messissä, että ei vaan jaksanut. Niin on hienoa, että tiimi niin sanotusti otti mut reppuselkään ja mentiin eteenpäin. Ja totta kai nyt sitä itsekin on aktivoitunut ja totta kai jokaisessa biisissä on isosti myös mun kädenjälki, mutta ehkä se oot nyt mukana. Nimi on mainittu, niin, mutta lähinnä ehkä se niin kuin alku, että ne on laitettu aluilleen, niin
Se oli itsellä, mutta toki Autiomaa-biisi sitten, mikä levyllä on, niin sehän on tehty korona-aikana silloin, kun korona... Niin pitkään? Joo, mutta niin ennen kaikkea kyllä, ja se kertosää on sama, mikä me silloin tehtiin Allun kanssa, mutta ne verset on vaihdettu sitten tähän päivään. Okei, eli se on saanut vähän kerroksia tässä. Just näin. Onpa mielenkiintoista, että Autiomaan kappale tänään kuunnellaankin tässä kohtapuoli. Ja tuolla levyllä tätä Autiomaata edeltää tämmöinen skitti, jossa on mukana Viki ja Köpi-showsta tuttu Köpi. Joo. Mites se sinne oikein? No se oli vähän hassu. Piti töitä tarjoa sille. Sille ei tarpeeksi. Kiitos vielä. Löytyi Molli-sivuilta hyvä. Halvin mahdollinen. Kato Köpi. Ensinnäkin kiitos Köpille, että lähti mukaan. Siis tää homma meni silleen, että se tuli studiolle äänittää siis jotain omaa projektia. Vissiin jotain Vikinkaa. Niillä oli joku biisi. Biisi niillä oli. Oliko se joku niissä lyömättömät jossain showssa tai en minä muista. Joku tällainen. Mitä ne nyt tekee? Jotain se en tiedä, ukot säheltää siellä. Niin sitten me heitettiin, että voit sä äänittää tämmöiseen, voit sä leikkiä terapeuttiin hetken. Ja se veti sitten ykkösellä narulle noi hommat. Ai jaa. Ei hauska. Eli ihan vahingossa sattumalta. Joo. Kyllä, sattumalta. Oliko se suunnitelmissa, että kuitenkin tommonen tulee tohon levyyn? No ei se vaan tommonen hassuttelu tossa ja sitten se oli tähän voisi toimia. No niin, hei. Onpa hauskaa. Koska biisin ajatus oli vähän silleen se niinku itse biisi, että Kääriä on terapiassa puhumassa terapeutille, niin sit tuli vaan toi idea, että no hitto, pyydetään hän nyt supliikki ukkelina tähän tekemään jonkinlaiset puheenvuorot, niin siitä tuli ihan hauska. Hyvä juttu. Ja skitit, aina hyvää. Kivoja. Aina hyvää. On unohdettu luonnonlahja. Kyllä. Tollainen. Mun mielestä hyvä, niitä täytyy olla, kyllä. Joo, ehdottomasti. Aina tykännyt Eminemin skitit esimerkiksi, niin ihan legendaarista. On kovia. No pitäisikö nyt tässä, kun tästä aiheesta puhuttiin, kun toi Autiomaan kappale tuossa on tyrkyllä, niin kuunnella se tähän väliin. Haluatko jotain kertoa tästä kappaleesta? Tämä on syntynyt jo aikoja, sitten se kertsi ja kaikkea, mutta miksi tuntuu ja mitä piti siellä säkeistössä sitten muuttaa? Joo, yritän nopeasti kertoa. Ei mitään hätää. Silloin, hyvä, eli meillä on tunti aikaa. On. Mä käyn nopea vessassa, niin mä tulen takaisin. Silloin kun alettiin tekemään tätä biisiä, mä muistan, me tultiin Allun kanssa studiolle silloin korona-aikoina, niin selvisi meille silloin, että meillä kaikki keikat peruttiin. Niitä keikkoja taisi olla 7, mutta se oli iso juttu meille. Että me oltiin saatu niinku ekoi keikkoja, ekaa rundia kasaan pikkuhiljaa ja ne lähti. Ja sitten mä sanoin Allulle, että nyt lyö todella tyhjää, että ei ole niinku päässä mitään. Ja sitten mä sanoin, että heitin Allulle, että voidaanko tehdä biisi siitä, että niinku ei ole, että on vaan tyhjää täynnä. Niinku ei tuu mitään, tiedätkö, ei ole sanottavaa oikein enää näin. Ja sitten siinä oli erilaiset vähän siinä versissä se teksti, mutta sitten se jotenkin sopi toi kertsin tyhjyyttä vain ja hiekkaa silmissä ja muu vähän niin kuin, että liittyen tähän aikaan tähän hetkeen niin sanotusti, että niin paljon on mielen päällä ja niin paljon on tapahtunut asioita, että oikein niin kuin itsekään ymmärrä ja välillä tuntuu, että olen yksin tässä kauheassa maailmassa ja kukaan ei auta minua, vaikka tosi kyllä auttaa, mutta vaan se mutta fiilis. Mutta samaistuttava tunne. Kyllä, siis. just näin, että siihen sai purkaa omia niin kuin fiiliksiä. Mitä käynyt läpi ja oli kiva kerrankin tehdä oikeasta aiheista biisiä. Ei aina niitä juoppalauluja. Eli tässä kappaleessa ei ole kännis tai darras. No ei nyt varsinaisesti. Ei paljon. Kännissähän se tehtiin, mutta... Niin. Sillä lailla läsnä. Niin. Kuunnellaan nyt Autiomaan kappale, joka löytyy siis tänään julkaistulta People's Champion-albumilta ja jatketaan Kääriän kanssa sen jälkeen lisää. On hienot ilmapallo ja Autiomaa. On hiekkaa silmissä, mut en mä näkis mitään muutenkaan. Ilman heliumia en pääse takas korkeuksiin. Ajatuksissain kyhyyttä vain. Taas sype yksin ajatustenikaan. On eksyksissä, enkä löydä ajatustenikaan. Tässä on ollut jonkin aikaa, pääl jos jonkinmoista vaivaa. Ei sun tarvi täältä paijaa, kunhan kuuntelee. Mä oon lopettanut viina ja rööki ja ryhtynyt kuntoilee. Mä oon jättänyt porjuu peitsi ja lähtenyt ulkoilee. Silti mun pääni on tyhjä, kun tunturillakin josta puuttuu puut. Miksi sydän ei oo happy?
vaikka se on lati niinku luuk. Mun hienot ilmapallo ja autiomaa on jakko silmissä, mut en mä näkis mitä muutenkaan. Ilman heliumia en pääse takas korkeuksiin. Ajatuksissain tyhjyyttä vain, tyhjyyttä vain. Ajatuksissain tyhjyyttä vain, tyhjyyttä vain. Pää on veemeä kun lampavilla, mieli juoksuu ku apinalla. Ja mä vaahtelen sekavana tyhjään tauluun kankahilla. On aina kuitannut onneni apilalla. En osaa nauttia tuloksista, vaik ne olis tullut työllä ja sikaniskalla. Tässä on mennyt pari vuotta autopilotilla. Ei sinä ehtinyt kuuntelee. Mä oon opetellut puhumaan ja alkanut huolella tunteilee. Mä oon ottanut itselleni aika ja satsannut suhteeseen. Silti mun pääni on tyhjä ku tunturilaki, josta puuttuu puut. Miks sydän ei oo happy, vaik se on laki niin kuin nuut. Ohjennut ilmapallo ja autiomaa on jakko silmissä, mut en mä näkis mitä muutenkaan. Ilman heliumia en pääse takas korkeuksiin. Ajatuksissain tyhjyyttä vain, tyhjyyttä vain. Kääriä ja autiomaa soi Yle X aamussa. Julkaistulta People's Champion albumilta, joka paketoi cha-cha-ajan. Näin me tuossa todettiin, koska sieltä löytyy myös tuo 2023 julkaistu cha-cha-cha-cha jättihitti. Ja nyt kun tää on niinku paketissa, niin onko nyt niinku uusi aika? Joo, näin mä jotenkin itselle sen haluan todistaa ja ehkä myös tietyllä tapaa se niin kuin helpottaa ehkä nyt sitä uuden niin kuin tuotteen luomista ja tekoa, että nyt voidaan miettiä, että mihin tätä viedään. Vai viedäänkö minnekään? Pidetäänkö jopa sama? I don't know. Siis onko sulla semmoinen olo ollut, että nyt jotain pitäisi keksiä, joku uusi? No en mä tiedä. Ehkä lähinnä vaan se, että mulle jotenkin albumit on ollut aina tärkeitä, niin sitten jotenkin nyt halus, että saadaan vaan paketoitua nyt tää aika. Ja viimeistä albumista on sen verran aikaa jo kerennyt mennä. Niin nyt on taas niin kuin ollaan uuden äärellä, että kuulostaako sitten se seuraava levy samalta kuin toi, niin who knows. Niin. En tiedä, mitä tulee tapahtumaan, mutta se varmaan selviää sitten, kun mennään studiolle ja eletään tätä elämää nyt tässä. Ja sitten aika selkeä piste on laitettu sille niin kuin omallakin kohdalla. Kyllä. Mutta tätäkin ehditään tässä fiilistelemään, koska tänään alkaa People Champion kiertue oikein ja siis on keikkaa keikan perään joulukuulle pitkälle mennään ympäri Suomenmaa. Mutta ennen sitä niin käytiin tuolla Euroopan puolella pyörimässä. Kuinka monta ja missä kaikkialla sitä on? Missä sitä on oikein oltu? Me oltiin, siellä oli 17 keikkaa taisi olla. Oltiin Saksassa, oliko 5 keikkaa. Sitten oltiin Ranskassa, Sveitsissä, sitten oltiin Irlannissa ja sitten Dameissa oltiin 2 keikkaa. Ja sitten oltiin tuolla Briteissä. Lontoossa oli 2 keikkaa ja sitten siellä oli Brightonia ja Birminghamia ja mitäs kaikkea. Siis toi on ollut ihan mitä on niinku somesta katsellut, niin aivan siis käsittämätön meininki. Aivan käsittämätön meininki noilla keikoilla. Ja sit se on jotenkin edelleen niinku tavallaan aina muistaa, että ai niin, että tää on suomenkielistä musiikkia, millä tuolla nyt pyöritään. Mikä on niinku aivan harvinaislaatuisen hienoa. Että siellä on jengi osaa sanat ja vetää ihan täysiä mukana. Missä on parhaimmat Härjä-fanit? No kyllä mä niinku siis... Jos ei Suomea lasketa. Niin totta kai. Koska kyllä mä niinku rehellisesti sanoisin, että Suomessa totta kai ne on ikivihreät niin sanotusti. Mutta paha silleen sanoa vielä, koska meillä on Puola on tulossa ja sitä odotan tosi paljon, että siellä moni fani on puhunut, että siellä on nyt ne kovat fanit. Mutta kyllä mun on pakko sanoa, että kyllä olisi niinku joka mestas, missä ollaan oltu,
Niin kyllä siellä kaikkialla on niitä. Ja sitten kun ne seuraa mukana, niin kuin ne fanit siellä. Fanit, ja paha sanoa, että sit mistä maasta kukin on kotoisin. Mutta oli kyllä hienoja keikkoja ja tosi jotenkin tunsi siellä itsensä artistiksi, että täällä sitä ei ehkä aina tunne itsensä niin artistiksi. Ai miten sä meinaat? No en mä tiedä, jotenkin vaikea. Ehkä sit on tullut jotenkin itselle semmoinen normi niin kuin tietyllä tapaa, että sä nyt meet töihin tai keikalle, vaikka mä kyllä aina niin kuin nautin niistä niin kuin keikoista tai nykyään osaan nauttia. Mutta se on jotenkin, tiedätkö, sä istut siellä bussissa ja ei ole oikein aina suihkua mihin siinä on jotenkin semmoista... Niin, että se on semmoista oikein tekemisen meininkiä. Niin, siinä on tekemisen meininki. Rundaamista, joo. Bluesia. Kyllä, siinä on sitä. Ehkä se on se Euroopassa juttu. on suihkut vai? Onko se se? Siellä on myös koko lattia matot ja Mulla on pakko sanoa, että huonot kaadot kylppäreissä. Jossain paikoissa oli niin hirveet, että sä et voinut mennä sinne. Oikeesti? Joo. Siis, Ihan klassikko. se näyttää niinku jalkasienä, että se koko suihku. Että kyllä se niinku glamouri on kaukana. Nenäkarot palaa jo siinä kylppäri ovella. Ja Haistelee se. Joo. Ja helvetin kylmä aamu. Juu, just tämä. Toi on ihan mieletöntä. Mitä sä sanoit? Puola on vielä kokematta, että siellä kuulemma olisi niinku Niin kova. ne väittää. Meillä on nyt siellä Meininki. sitten 3 keikkaa vielä sitten vuoden loputtua, niin Okei. odotellaan sitten sitä. Ja se on ollut hemmetin hauskaa kans huomata, että sä oot ottanut mukaan noit fiittejä. Eerika on ollut sun mukana tuolla Euroopassa vetämässä ja ketään kaikki. Ruoskaa heiluttamassa. Krista Siegfried, se on kanssiksi ollutkin. Miten nämä on fiilannut? Mitä mieltä Eerika oli nyt ulkomaan keikoista? No Eerikahan totta kai aina elementissä. Hän on oikein ihana ja hän kyllä tykkää olla mukana ja totta kai niin kuin mä jotenkin näen hänestä, että hänkin varmaan haluaisi tonne mantereelle lähteä Niin. pyörimään ja toivotaan, että hänelle käy semmoinen sauma sitten jossain vaiheessa, että pääsisikin sinne päin. Mutta aika näyttää. Mutta ainut mikä siinä itsellä oli vähän silleen, että ne oli pienimmät keikat sit, missä Eerika oli. Että se sattui olemaan just niissä, mutta siis rehellisesti koolla ei ollut väliä tässäkään tilanteessa. Ainakaan näyttänyt somen perusteella siltä, että koolla olisi väliä, koska kyllä se näytti olevan aika sähköinen meininki. Kyllä, mutta kyllä ne on nauttinut kaikki. Juusti tuli Dameissa sitten vetämään tuttuun tapaan ja on kyllä siistiä, että ne fiititkin tulee noille keikoille. Se antaa keikalle heti vähän uuden näköistä kulmaa. Toi on ihanaa ja toi niin kuin Eerikallakin mahdollisuus tavallaan, toi kaikki UMK ja Euroviisu ja kaikkien kautta, kun se on niin jo kansainvälisesti seurattua. Kyllä. Että tavallaan on tullut ihan uusi väylä suomenkieliselle musiikille menestyä tuolla maailmalla ja se on jotenkin aivan ihastuttavaa. Mä veikkaan, että Eerika on seuraava suomalainen, joka tämän tekee. Oho! Kova. Ihan mahdollisesti On. ja en malta odottaa, että nähdään häneltäkin tämmöistä Euroopan vallottamista. Hei Kääriä, ihanaa kun kävit. Kiitos. Oli jälleen ilo, kiva kun olit ja ei muuta kuin kaikkea iloa ja hyvää syssyn kiertueille. Toivottavasti pääset hyvään suihkuun välillä. Kiitos. Oliko toi vink? Tärkeimmät